Jees, eli tervetuloa seuraamaan esimerkki speedrunia, miten itse voisin tämän toteuttaa. En ole aikaisemmin nyt tällaista kommenttiraitaa tähän vetänyt ohessa, mutta katsotaan miten se menee. Pelin nimihän on Sly Cooper and the Thievius Raccoons. Tämä on tämä ensimmäinen peli tästä Sly-trilogiasta, vähän vähemmän tunnettu ehkä Suomi-piireissä, koska tähän ei koskaan tehty suomalaista dubbia ja on muutenkin pelimekaniikaltaan vähän erilainen. Eurooppa-versiohan kulkee nimellä Sly Raccoon, mutta tänään pelataan tätä jenkkiversiota, missä on paljon enemmän kaikenlaisia proksuja ja bugeja, mitä voidaan hyväksi käyttää, mitä ei löydy esimerkiksi tuosta Eurooppa-versiosta ja muutenkaan siitä remasteroidusta versiosta, mikä on Pleikka 3:lle. Eli tämä on se optimaalisin tapa pelata tai speedrunata tätä kyseistä peliä. Mutta eiköhän lähdetä liikenteeseen. Ei, nyt valittiin kyllä väärä. Väärä. Pilu tosta, otetaan se vaihtoon nopeasti ja otetaan toi timerin mukaan ihan vaan omaksi ilokseni, että pysyn kartalla vähän missä mennään. Noin se lähtee tosta noin. Pelin ensimmäinen taso on Pariisissa, missä olisi tarkoitus varastaa kansio tuolta poliisiasemalta, mutta mehän ei sellaista haluta tehdä, vaan skipataan koko taso tästä suoraan talon vierettä, kun pääsee kivasti näin menemään. Täällä pitäisi olla tällä hetkellä pieni sotatanner käynnissä Karmelitan kanssa, mutta me ei koskaan triggeröity sitä, niin päästään suoraan autoon. Erittäin kiva. Tämä ensimmäinenhän peli on hyvin erilainen 2 ja 3 verrattuna, että tää on enemmän semmoinen klassinen level-pohjainen tasohyppelypeli kuin että pohjautuisi sellaisiin 2 ja 3 keikkoihin, mitä tehdään, että paljon tämmönen perinteikkäämpi tasohyppelypeli kyseessä. Sitten mennään ensimmäiseen maailmaan, missä päästään heti tekemään kivoja temppuja. Tästä meidän olisi tarkoitus vähän tän kyltin kautta tehdä pieni tämmönen noin. Päästään tänne out of bounds. Tällä me skipataan kutskene tossa noin. Välikohtaus se kai suomeksi taitaa olla. Mennään vähän tänne ja sitten olisi tarkoitus tehdä pikkutrikkejä lisää. Tässä halutaan lisää out of boundsiin mennä. Oho, nyt epäonnistu tähän pieni. Tuolta toi kaveri pois ja odotetaan hetki, että Bentleyn dialogi loppuu, niin päästään tekemään tämä temppu. Koska tuota kyseistä temppua ei voi tehdä, kun Bentleyn dialogi on rullaamassa. No, oi, ei se mennyt vieläkään. Mennään kolmas kerta toden sanoen. Noin, päästään tänne majakalle ja täältä vähän tänne out of bounds. Ja sitten ruvetaan tekemään semmoista, mitä sanotaan super jumping tässä yhteisössä. Eli painetaan 4, oho nyt mokasin heti, mutta painetaan 4 aina ennen kuin hypätään uudestaan, niin peli ei jostain syystä tällöin päivitä Slyn sijaintia. Eli nyt peli ajattelee, että me ollaan vieläkin tuolla kallion laella. Ja me voidaan mennä mahdollisimman kauas. Ja yritetään tehdä semmonen pieni slingshot-efekti tässä näin, jolla päästään suoraan tonne tason loppuun. Näin saatiin ammuttua itsemme ja nyt meidän pitäisi päästä kivasti tästä välistä suoraan tänne tason loppuun. Todella kiva. Ja tästä päästään sitten tänne varsinaiselle hubi-alueelle sitten seuraavaksi. Pelin tarkoituksena olisi kerätä tällaisia avaimia, millä avataan sitten pääsyä koko ajan eteenpäin tuossa hubimaailmassa, mutta any percentistä kun on kyse, niin tämmöstähän me ei haluta tehdä. Halutaan mahdollisimman nopeasti päästä maaliin, niin käydään tuolta nappasemassa tuommoinen ja skipataan kokonaan avainten keruu tässä ensimmäisessä hubiosiossa. Käydään täältä. Tämän kaverin kautta mennään tästä yli. Skipattiin nyt kokonaan tuo ensimmäinen hubialue.
Ja seuraavaksi skipataan suoraan tonne itse levelin bossille, eli tehdään täältä taas superjumpingia. Toi triggeri tuossa tykissä on aina aktiivisena, mikä siis johtaa tuonne bossille. Ja näin me päästään suoraan sen sisään, eli me pakotettiin slime menemään tuon tykin läpi takaisin sinne alkuperäiseen positioon, ja tää sai meidät sitten tänne laukastua sen triggerin tonne bossille. Nyt tähän resetti. Tällä siis muutamia sekunteja onnistutaan voittamaan, kun ei tarvitse kuunnella tuota välikohtausta, mikä tuossa on käynnissä sitten, kun tasojen bossit höpöttelee omiaan ja manailee, kuinka Sly on tullut taas kylään ja häntä ei ole kutsuttu. Mutta tosissaan pelissähän on 5 eri maailmaa. 4 näistä olisi tarkoitus tämmöisiä avaimia kerätä, mutta tässä kyseisessä speedrunissa me tullaan keräämään vain ne tuolla kolmosmaailmassa, mihin ei ole vielä löydetty skippiä, kuinka se päästäisiin suoraan sinne kyseisen maailman bossille. Ja suurin syy tähän johtuu siitä, että kyseisessä maailmassa tuo triggeri ei jostain syystä ole aktiivinen koko ajan. Kaikissa muissa maailmoissa se on, ja tämä on mahdollistanut tämmöisten hyvin luovien tapojen käyttämisen, millä päästään näihin bosseihin käsiksi vähän ennenaikaisesti. Mutta tässä ei tosissaan ihan hirveästi ole mitään ihmeteltävää tässä kyseisessä bossissa. Tässä vain vähän niin kuin pelataan tämä, kuinka tämä kuuluisi pelata. Tässä ei oikein ole tapaa, millä tämä nopeutuisi ollenkaan muuten kuin tuossa, kun hän pomppaa, niin siinä muutamia freimejä voidaan voittaa, että lyödään vasta, kun hän on nousemassa sinne, eikä hän tipu silloin veteen. Ja tässä tehdään noin. Harrastettiin tuommoinen heilautetaan Slyn keppiä ja pausetetaan peli heti, niin peli rekisteröi tuon osuman ja näin luulee, että me voitettiin tuo kyseinen bossi, mutta päästään suoraan sitten ilman välikohtauksia sitten taas etenemään. Seuraavana olisikin sitten yksi hauskimmista trikeistä, jos se onnistuu, olisi tarkoitus ampua itsemme taas tuonne tason loppuun, mutta katsotaan, tällä koiralla meidän pitäisi tehdä se. No kyllähän se onnistuu. Ehkä just päästiin tänne katolle. Ei ihan päästy tason loppuun asti, mutta tuossa taas laitettiin Sly tavallaan jumiin ja peli sitten ampuu meidät sieltä pois. Ja se vaatii sellaisia tiettyjä inputteja, että tämä lopputulos saadaan aikaan. Tehdään superjumpi tosta, päästään näkymättömän seinän yli ja näin ollaankin sitten tason lopussa. Eli peli ei siis oikeasti tykkää yhtään tuosta, että Sly menee jumiin mihinkään koloihin ja yrittää pakottaa hänet aina sieltä pois. Ja tätä voidaan sitten useissa paikoissa hyväksi käyttää sitten tämän speedrunin aikana. Ja olette varmaan huomannut, että paljon tehdään menuissa niin kuin häiriköintiä tässä välissä. Tämä siitä syystä, että tällä pystytään skippaamaan kaikkia välispiikkejä, missä Bentley höpöttelee Slylle. Tuossa saatiin just tommonen 1 framein aikainen. Katsotaan nyt. Ei onnistunut. Ja tässä päästään kivästi out of bounds ja ollaan matkalla suoraan tonne bossille. Mutta mitä tuossa alussa tapahtui, niin saatiin pause tehtyä ennen kuin tuo mugshotti alkoi puhumaan. Nyt mä epäonnistuin, niin mä selitän tän nopeasti. Eli nyt peli pausettu ilman, että minä painoin. Tämä johtui siitä, että mä painoin pause just millisekunteja ennen kuin se triggeri tuli äskeisessä tilassa, kun juostin sen sillan yli. Niin mä painoin pausea ja toi välispiikki-triggeri alkoi ja se sulki sen mun pausevalikon, mutta se jäi elämään sinne taustalle. Eli jos mä olisin nyt kerennyt tonne bossitriggerille ennen
ennen kun välispiikki on ohi, niin mä olisin pystynyt pitämään tämän mun charmin, koska mä tuun menettämään sen nyt tässä seuraavassa trikissä muuten. Tämä on ihan tämmönen niche-juttu ja ei ole yhtään pakollinen speedrunin niin kuin läpipääsemiseksi, mutta ihan semmonen kiva pikku hauska lisäjuttu, mitä tossa voi tehdä, jos se onnistuu. Ja tekee tietenkin helpommaksi loppupeli. Mutta näin me taas huijattiin peli ampumaan meidät tonne triggerille ja päästään pelin toiseen bossiin eli mugshottiin. Ja taas tehdään tämä resetti, että päästään tuollaisesta välikohtauksesta eroon tossa, eikä sitä tarvitse katsoa. Tämä mugshotti-välikohtaus taisi olla vielä pelin pisin, niin se ehdottomasti halutaan skipata, vaikka tässä Pleikka Vitosella tää resetti aika hidas myöskin. Tai siis ei niin hidas mitä Pleikka 2 originaalilla olisi, mutta hitaampi kuin esimerkiksi tuolla optimaalisimmalla backwards compatible PS3 se tulisi olemaan, mutta silti vähän nopeampi kuin katsoa läpi tuo cutscene. Sitten taas lähdetään. Ei ole taas oikein hirveästi mitään tässä alussa oikein ihmeellistä, mitä tullaan tekemään. Oikeastaan ainoa trikki tässä bossissa tulee ihan tuolla lopussa. Että nyt vain näitä peilejä tässä iloisesti toistaiseksi ammutaan. Ei sen ihmeempiä. Tähän ei oikeastaan ole sen suurempaa ihmetyksen aihetta. Tietenkin yritetään olla kuolematta, se on jotenkin aina positiivinen asia näissä tilanteissa. Ja nyt tehdään semmoinen hyppy tuonne mugshotin luokse, millä päästään hyvin paljon nopeammin pelaamaan tämä kyseinen taso loppuun. 1, 2, 3, 4, 5, pause, ladataan peli. Ja nyt vasempaa alalaitaan ilmestyi tuo save-juttu. Se tarkoitti, että päästiin tuo bossi vetämään lävitse tuossa kivasti. Sitten päästään kolmanteen maailmaan voodoo-meininkeihin suolle. Ja sitten tehdään heti taas kiva proxy-juttu tämän auton kautta, tai tämän auton oven kautta ennemminkin. Pistetään slide nurkkaan. Pausetetaan peli kesken, kun slide juoksee, niin pysytään momentumissa. Ja sitten lainapataan meni ohi. Noin, ja slide ammutaan out of bounds, ja tällä skipataan suuri osa tästä tasosta. Ja päästään suoraan tänne loppualueelle. Tästä on monia eri variaatioita, miten tänne loppualueelle pääsee, mutta tämä on nyt viimeisin ja optimaalisin tapa tehdä tämä skippi. Tässä tämmöisiä kynttilöitä piti sammutella, jotta tommonen voimakenttä avaimen ympäriltä saadaan sammumaan. Tämmöstä voodoo-meininkiä. Ja sitten päästään tänne itse taas hubi-alueelle, mistä näihin varsinaisiin tasoihin sitten mennään. Ja ensimmäisenä taas ladataan peli, jotta päästään tästä alkuosiosta taas tuonne vähän keskemmälle. Ja tässä taas voitetaan muutamia sekunteja. Sitten taustalla tason bossi eli Miss Ruby siellä höpötteleekin jo asioita. Mennään Layer of the Beastiin ensimmäiseen, ja nythän meidän tosissaan pitää nämä avaimet kerätä. Koska tähän kyseiseen maailmaan ei ole sitä loppuskippiä tehty, niin nyt mennään ihan taso kerrallaan. Kuten peli kuuluisi, mutta tavallaan ei kuuluisi, koska mehän skipataan paljon. Tossa skipattiin heti vähän alusta. Ja nyt skipataan seuraavana koko tää taso loppuun, eli mennään tänne, hypätään tämän piikin päälle, mistä hypätään out of bounds. Ja tästä tuolla toi avain näkyykin jo vasemmalla, ja mennään tätä vallia pitkin. Tästä pieni hyppy tän päälle. Tuosta
Nyt ei näy mitään ja noin. Tässä kyseisellä tasolla meidän pitäisi karata semmoista vesihirviötä, joka jahtaa meitä, mutta se ei koskaan triggeröidy, kun ei päästä sinne asti kyseisessä tasossa. Ja seuraava mennäänkin tänne. Puhutaan Fish Level, ensimmäinen minipeli, mikä tässä tulee vastaan. Tarkoituksena on siis kerätä kaloja ja niiden avulla saadaan semmoista polttoainetta, millä sytytellään näitä soihtuja täällä. Ja tarkoitus on oikeastaan vain ajan puitteissa tämä suorittaa. Tässä se tasossa ei oikein hirveästi muuta ihmeellistä tapahdu. Tähän on olemassa skippi, millä pystyy itsensä väkisin tunkemaan tuonne maalialueelle sen aidan lävitse, mutta kyseinen skippi on ihan tänne speedrun-yhteisön niin kuin kärkitasojenkin tekemänä hyvin epäsäännöllinen, ja sitä ei yleensä suositella yritettävän ees missään speedruneissa, varsinkin jos niin kun, tarkoitus ei ole yrittää maailmanennätystä, mitä nyt ei todellakaan tässä tapauksessa, kun ollaan täällä, niin on tarkoitus sellaista harrastaa. Niin päästään sitten kivasti vain pelailemaan ihan normaalisti tämä kyseinen taso. Aletaankin olla jo ihan viimeisillä soihduilla. Oho, se meni vähän vipuun sieltä. Mitäs meillä puuttuu? Ei, yksi puuttukin. Mä itse katoin väärin. Noin. Ja noin. Saatiin just pausetettua kyseinen tilanne siinä, että salai osui avaimeen ja me saatiin se, mutta päästään paljon nopeammin sitten taas pois. Ei tarvitse katsoa tuota loppuanimaatiota. Tuosta tehtiin tuommoinen pikku skippi tänne seuraavalle tasolle. Grave Undertaking. Ja täällä taas hypitään out of bounds ihan olan takaa. Lähdetään tästä heti tänne päälle. Mistä tarkoitus olisi hypätä tälle oksalle. Näin. Ja tästä hypätään seuraavalle oksalle ja tästä lopulta sitten mennään ihan sinne, minne peli ei todellakaan haluaisi, että me mennään. Ja mennään suoraan tästä näin, tältä juurelta tänne ja sitten ollaankin jo levelin lopussa. Ja noin. Ja tuolla tosissaan kun painetaan 4, että salai heilauttaa keppinsä tuohon avaimeen ja pausetetaan välittömästi sen jälkeen, niin tällä siis joka kerta skipataan tuo loppuanimaatio, mikä muuten pyörisi, jossa Sly fiilistelee sitä, että sai sen avaimen, ja tällä siis voitetaan hyvin kallisarvoisia sekunteja joka kerta, kun tämä saadaan onnistumaan. Sitten mennään toiseen minipeliin. Down Home Cooking, missä siis tarkoituksena on kerätä vain kanoja. Tuolla tason katossa leijailee semmoinen haamu, jolla toi kyseinen avain on, mikä me halutaan. Mutta ehtona on, että me jostain syystä nyt mätkitään 50 kanaa, niin sit hän suostuu sen meille antamaan. Syytä tälle ei kyllä, en tiedä onko olemassa, mutta mennään nyt sillä, mitä peli meille kertoo, tai oikeastaan se haamu kertoo. Oho, nyt menetettiin charmi. Meidän pitää se lopussa ladata itsellemme takaisin. Tässä ei ole oikeastaan myöskään tämän ihmeempiä. Vaan ei haluta kuolla kuitenkaan tässä. Se on ainoa mitä halutaan nyt välttää. Koska tämä on hyvin hidasta niin kuin näkyy. Ainakin nyt tänään minulla. Saatiin hyvin vielä 2, kun saatas sieltä 1 ja siitä noin ja sitten saadaan avain. Ja nyt tehdään se, että ladataan peli, mutta hetkonen, jos vain onnistun siinä. Noin, eli latasimme pelin ja sen jälkeen
pelissä on hetki aikaa vielä tehdä asioita, jotka rekisteröityy tuohon kyseiseen save-failiin, niin latasimme pelin ja meillä oli tuo Slain selässä oleva hevosen kenkä. Kun menimme tuolle kyseelle tasolle, niin sitten kun latasimme sen uudestaan, niin saimme sen takaisin, vaikka menetimme sen tossa tason aikana. Laitetaan tuo hetkeksi toi. Ja nyt siis ollaan tämmöisellä tavallaan minipelillä myös. Eli ammuskellaan tämmöisellä ihmeturretilla ja tarkoitus on taas vaan päästä sit tuonne maalialueelle, missä lopulta se avain odottaa. Ja koitetaan siinä ohessa sitten olla menettämättä tätä meidän hevosen kenkää eli charmia, millä se kulkee englanninkielisellä nimellään tässä pelissä, niin tulemme sitä tarvitsemaan vielä mahdollisesti tässä seuraavan tason aikana. Noin, päästään taas vähän eteenpäin. Noin. Meinas päästä yllättämään. Nämä 3 pilaria kun saadaan tästä tuhottua, niin avain on meidän. Kas noin. Ja tämähän on siis se animaatio, mikä tulisi aina pyörimään muuten. Tässä se on nyt vain pakko katsoa, koska emme voi pausettaa peliä. Asia selvä, Siideri. Sitten tuli mun Gold-juttu tohon väliin, koska oli vähän feikki splitti, niin siitä syystä nyt tai LiveSplitti luuli, että apua! Okei, no hätä. Siinä tuli pieni probleema. Ei mitään, käydään hakemassa uusi charmi. Sehän saa kivasti täältä edelliseltä muutaman tason takaa saadaan kivasti tämmöstä heti tason alusta uusi charmi. Ja mennään takaisin. Tää on lähinnä varotoimenpide, jos ei onnistu tämä seuraava trikki. Nyt tullaan tekemään sen niminen kuin Bone Jump, millä hypätään suoraan tuonne tasolle, missä tuo vartija on. Paitsi että nyt se epäonnistuu, niin tehdään varareitti. Haluamme ehdottomasti tulla tasolle, missä toi vartija hengailee. Noin, tapetaan vartija ja jatketaan tästä näin tänne. Ja nyt tehdään scuba skippi, eli mennään veden alle. Jos vain pääsemme sinne. Tässä pitää tehdä tämmönen hienoinen, suhteellisen tarkka hyppy noin, ja nyt Sly on veden alla ja täällä pystyy iloisesti kävelemään suoraan tonne maaliin. Pelin kehittäjät ei jostain syystä jaksanut Slyn semmoista death painia levittää ihan tuonne loppuun asti, eli tossa on tommonen aika lähellä ja ulottuvissa oleva alue, mihin voi osua ja tällöin ohittaa tavallaan tuon, johon Sly normaalisti hukkuisi, jos hän tippuu veteen. Niin päästään iloisesti sitten kävelemään tuolla veden alla. Sitten päästään 3. bossiin, Miss Rubyin. Ja jälleen tehdään pieni resetti tässä välissä. Unohdin tuon edellisellä tasolla tuon latauksen tehdä
että saisin sen charmin takaisin, niin pitää tämän jälkeen sitten käydä muutama charmi hakemassa meidän seuraaviin temppuihin. Tässä alussa mennään ihan pelin tarkoittamalla tavalla, kunnes sitten tämän jälkeen hypätäänkin tänne, missä nyt harmillisesti hukutaan, mutta kokeillaan sitä uudestaan. Tuosta olisi tarkoitus hypätä out of bounds. Taas uusi yritys. Noin, ja sitten täältä vähän rämpytetään, niin päästään tänne kalliolle, ja täältä päästään tänne, ja täältä vähän pompitaan näin, ja päästään huuttautumaan tänne. Tällä skipataan yksi aika pitkähkö välikohtaus, mikä tulisi muuten tossa, jos mennään heti lyömään Miss Rubyta, niin skipataan suoraan tähän seuraavaan vaiheeseen, boss fightiin. Ja näitähän pystyy siis rämpyttämään kivasti tässä. Tätä ei ole mitenkään yhteen inputtiin lukittu tätä peliä. Mutta ihan muodon vuoksi tykkään näissä, missä ei pidä rämpyttää vain yhtä, niin tykkään pelata ihan muuten vain. Eli nyt taas hyvällä omalla tunnolla voi rämpyttää, niin en ainakaan mukaan. Ja tässähän pitäisi normaalisti tulla vielä yksi vaihe tämän jälkeen, mutta se me onneksi onnistutaan skippaamaan. Näette kohta. Ainakin henkilökohtainen suosikkini tästä ykköspelistä tämä kyseinen boss fight. Tää on jotenkin niin kiva tää rytmipelaaminen ainakin omasta mielestä. Nyt tehdään taas semmonen pieni lataushömmeli tässä välissä. Ja nyt fadeoutissa pystyimme lyömään Miss Rubyta 2 kertaa. Ja tämä rekisteröi sen, että olisimme tavallaan käyneet myös tuon 3. vaiheen tuosta kyseisestä boss fightista, mutta näinhän ei siis ollut, mutta saadaan peli näin ajattelemaan, että näin kävi ja pääsemme taas speedrunissa eteenpäin. Nyt käydään hakemassa 2 charmia, koska niitä tulemme tarvitsemaan seuraavassa osiossa. Nehän saa kivasti tästä. Näin, ja sitten mennään hideouttiin. 4. maailma koittaa, ja sehän on Panda Kunkku. Hänhän on täältä Sly 1:stä lähtöisin, vaikka Sly 3:ssa muuten ehkä tuli suomalaisille ainakin tutuksi enemmän. Nyt tehdään taas pieni proksitus tässä näin tällä ovella, koska sitä me tykätään harrastaa. Ihan vähän vielä. Jos saatais liikutettua. Noin. Pysäytetään peli hetkeksi ja sitten tehdään näin. Sly lentää komeasti ilmaan. En tiedä onko koskaan lentänyt noin korkealle, mutta tällä päästään kivasti tänne vuoren päälle. Ja täältä tehdään taas yksi tämmöinen slingshot. Mennään tämän pikku pylvään päälle, jos päästään. Yes.
Ja täältä ammutaan itsemme suoraan levelin loppuun. Mahtavaa. Ja nyt taas ammumme itsemme tuohon triggeriin tämän super jumping efektin avulla. Näin, Sly pakotetaan taas tänne alkuperäiseen positioon ja siinä oli ensimmäinen osuus tästä. Seuraavaksi ammumme sitten itsemme vähän samaan tyyliin tuonne pandakunkun luokse. Se onkin vähän jännemmän näköistä, kohta näette. Mennään eka tänne. Otetaan tämä vartija pois pelistä. Terve. Laitetaan Sly tähän roikkumaan ja tehdään tosta päältä. Noin. Mennään out of bounds ja nyt ruvetaan sitten lainappaa Slyta. Näin. Toi pitäisi olla hyvä. Yes. Ja näin päästiin suoraan pandakunkun luokse. Ja taas resetoidaan. Eli mitä tuossa tehtiin oli taas super jump-efektillä. Eka lainapattiin Sly niin, että kun hän palautuu sieltä tiputukseltaan, niin hän tulee takaisin tuohon alkuperäiseen positioon siihen katolle, mutta kun me tullaan sellaisella vauhdilla, niin me lennetään suoraan siitä ohi ja suoraan sinne bossitriggerille. Ja tätä varten me tarvittiin just tuo charmi, että koska kuitenkin ollaan putoamaisillaan kuolemassa, niin sitä varten tarvitaan charmi, että emme elämiämme siinä menetä ja muutenkin saadaan tuo trikki onnistumaan. Sitten pandakunkun luokse. Tässä on mahdollista jos saan onnistumaan, niin pysyä tuossa pandakunkun luona. 4, 5, 6, 8, 9, 10, nyt 10. Näin. 5, 6, 8, 9, 10. Näin. YKK, 5, 6, 8, 9, 10. YKK, 5, 6, 8, 9. Vielä yksi. Noin. Eli mitä tuossa tehtiin oli 10 lyönnin jälkeen pandakunkku menee tuommoiseen jännään stateen, missä hän menee semmoiseen pelkuruustilaan. Ja tällöin kun häntä lyö yhden kerran seuraavana, niin hän mahallaan tönäisee sut kauemmaksi. Mutta jos tuossa hyppää X4-yhdistelmällä ja rämppää Xää, niin on mahdollisuus pysyä tuon mahalyönnin siinä ihan vieressä ja näin skipata taas arvokkaita sekunteja sitten, ettei tarvitse tehdä sitä matkaa sinne takaisin. Sitten ollaankin viimeisessä maailmassa, Clockwerkin luona kohta. Nyt on tämmönen pieni taas vähän minipelin tynkä. Pitäisi ammuskella näitä Clockwerkin lähettämiä mini-robotti-pöllöjä, mitä täältä nyt tulee. Tässä ei ole oikeastaan mitään tapaa nopeuttaa tätä, että tässä on tarkoitus vaan pysyä hengissä, se on tärkeintä. Joten yritetään pysyä siinä. Hei, mikäs toi random boulder tuli sieltä. Ja noin, päästiin maaliin iloisesti.
Sitten päästään viimeisen minipelin pariin. Tai oikean, aidon minipelin, eli päästään autolla ajelemaan. Nyt mitä yritetään tässä alussa on tönästä juuri tuonne tuo kyseinen laavamönjäke. Tällä saadaan hänet pysyvästi pois tästä pelistä. Eli tässähän olisi muuten 4 tällaista ihme laavaniljaketta. Mutta tuossa alussa on mahdollisuus tönäistä yksi näistä out of bounds, jolloin hän ei enää ole pelattavissa ollenkaan. Eli tässähän nyt kun me tönästään aina yksi tuommoinen tuonne reunan yli, niin nämä samat laavaniljakkeet pysyväthän tässä koko ajan pelissä. Eli ei spawnaa ollenkaan uusia, eli koko ajan on nämä samat 4, jotka alussa spawnaavat, niin pysyvät tässä. Eli he tekevät tuolla reunalla vaan aina matkaa uudestaan sitten takaisin tänne kentälle. Ja siksi olisi tärkeää yrittää, jos on mahdollista, niin ampua heitä mahdollisimman keskellä. Eli mahdollisimman tuonne reunalle, niin heillä kestää mahdollisimman kauan tulla takaisin areenalle. Ja meillä on paljon sitten aikaa keräillä näitä koneita täällä. Mutta niin kuin näkyy nyt, kun meillä on 3 vaan tässä, ketkä tulee tänne aina välillä, niin tämä on huomattavasti rennompaa, ei tarvitse niin paljon tapella noista koneista, koska meillä on aika paljon aikaa täällä nyt keräillä näitä. 1 vielä. Noin. Eli hän siis tuolla kentän reunamilta tekee aina tietää noihin jompaan kumpaan päätyyn ja tulevat niistä takaisin sitten areenalle. Niin. Mutta seuraavaksi mennään sitten pelastamaan Karmelita, mutta ei oikeasti pelasteta Karmelitaa. Teemme pienen latauksen taas, niin skipataan välikohtaus. Tästä tehdään pientä, hupsista. Tästä pientä superjumppia. Hetkonen, kun vain kerään itseni. Pistään Sly jumiin tänne. Hetkonen, jos sekin onnistuisi vielä. Noin, ja tällä saadaan triggeröityä tuo silta alas kivasti, kun lennettiin sen läpi. Seuraavaksi meidän olisi tarkoitus ampua itsemme tuonne lopputriggerille. Katsotaan, jos saadaan onnistumaan. Mä lainappaan tästä kivasti. Ponnahdetaan tän päältä ja nyt meni ohi. Niin kuin näkyy, Sly oli matkalla hamaan tyhjyyteen ja olisi tippunut tuossa siis loputtomasti. Kokeillaan uudestaan. Toi on aika tarkka toi input, mikä tuossa pitää olla, ja varsinkin kun tuo launch, mikä tuosta turretista saadaan, niin se on aika vaihteleva, niin pitää vähän reagoida nopeasti lennossa, niin katsotaan, jos mä nyt rauhassa keskityn. Noin, päästiin sinne lopputriggerille. Sitten pitää rämpätä vähän starttia, koska muuten tää katsekene lähtee heti rullaa tossa. Tossa on niinku ihan hyvin minimaalisesti aikaa ennen kuin se lähtee automaattisesti pyörimään. Ja Slyta ei voi oikein kontrolloida tossa ennen muuten kuin joko rämpyttämällä tai sitten on vaihtoehtoinen tapa, että voi hypätä juuri ennen kuin sitä triggeriä. Mutta itse en sitä harrasta. Noin, Sly tulee sieltä iloisesti. Tehdään vähän tietä Slylle. Ja tämä on ihan vihoviimeinen tämmöinen ei-tasohyppelyyn pohjautuva taso. Itse asiassa ei olekaan. Ihan lopussa tulee vielä pientä ammuskelua, mutta ei anneta sen häiritä. Runneri on nyt liian keskittynyt, ei oikein ymmärrä enää mistään mitään. Jes. Päästään toisiksi viimeiseen tason käsiksi. Sinking Peril, tämä on ehkä nyt tää tämmöisellä movement-tekiltään, niin ehkä se isoin taso tai vaatii eniten pelaajalta nyt muutamaa trikkiä. Tässä halutaan heti skipata vähän tuo, ettei jäädä tuon taakse jumiin. Sitten tästä skipataan näin suoraan seuraavalle tasolle.
Ja sitten tästä pyörän päältä. Noin. Kivasti. Sitten vähän hypitään. Hetkonen. Yes. Toi on ehkä niin kuin isoin trikki, mitä tässä tasossa voi tehdä. Tuolla viimeisellä tuolla Cane Jumpilla, mikä tehtiin tuohon vikaan putkeen, niin sillä skipattiin siis semmonen arviolta 30 sekuntia. Sitten ollaankin ihan pelin lopussa Clockwerkin kanssa. Sitten päästään taas vähän ammuskelemaan. Tässä kyseisessä osiossa ei ole hirveästi seliteltävää. Ammuskellaan vain noita highlighted alueita, mitä Carmelita pyssyllään meille tarjoaa. Kas noin. Ja tätä välispiikkiä ei pystytä skippaamaan, että nyt jos me ladattais peli, niin bossi alkaisi ihan alusta siitä, mistä äsken ammuskeltiin. Eli tää on pakko katsoa. Mutta tää on erittäin hyvä semmonen hengähdystauko ennen ihan pelin loppua. Pelin lopussa tulee vielä yksi semmonen aika tärkeä temppu, mikä pitää siis tehdä, niin tässä on kiva hengähtää välissä. Tässä pitäisi näiden rinkudoille läpi vaan mennä ja sitten taas ampua noita valaistuja alueita. Tästä nämä tulevat vähän semmosella random meiningillä tämä sykli. Eli voi olla, että käy hyvin, voi olla, että käy vähän huonommin noiden kanssa. Tässä on mahdollista, jos yrittäisi jotain ennätyksiä rikkoa, niin vähän ennakkoon ja pääsee ampumaan noita kolmannen rinkulan jälkeen. Nyt tuli esimerkiksi kivasti tuon keskelle, niin päästiin heti ampumaan oikeaan paikkaan. Sitten vielä yksi tuolta noin ja sitten onkin pelin viimeisen tempun aika, eli olisi tarkoitus hypätä tämä viimeinen leveli tästä kokonaan tuonne loppuun. Tehdään semmonen iso hyppy. Oi, ja sehän epäonnistui. Tätä varten olisi aina ihanaa, että olisi charmi käytössä, niin tuota voi yrittää sitten 2 kertaan. Mutta niin kuin näkyy, tämä on erittäin paljon vie aikaa tuo kyseinen moka, jos yrittäisi tehdä omia tai muitakaan ennätyksiä. Eli pitää ottaa tämä koko bossi alusta. Ja tämä vie semmoista arviota parisen minuuttia nyt tämä äskeinen virhe maksaa meille. Nyt sentään ei tässä kohtaa tarvitse kuunnella enää välispiikkiä, niin päästään suoraan ampumaan niitä rinkuloita. Mutta yritetään nyt oikein kunnolla saada se äskeinen trikki tehtyä sitten toisella yrityksellä. Siinä on siis tarkoitus hypätä semmoisen alueen yli suoraan viimeiselle putkelle. Tätä ei ole siis tarkoitettu pelin kehittäjän puolesta, mutta se on mahdollista tehdä, eikä se loppupeleissä ole juurikaan vaikea. Se on vain lähinnä stressaava ja sen takia siinä saattaa tulla virheitä, kun sitä alkaa yliajattelemaan. Mutta puhutaan vain, että se on vain tuplahyppy jo kiinni. Että se ei ole mitään rakettitiedettä, mutta inputteja alkaa aina ylianalysoimaan viimeisillä hetkellä, niin mikäs siinä. Mutta kokeillaan uudestaan.
noin. Noin saatiin sieltä putkesta kiinni ja suoraan maaliin. Sitten vaan clockworkia päähän ja peli on noin ohi. Jes, sitten alkaakin pyörimään viimeinen välikohtaus tässä kivasti. Että voin laittaa tän nyt pauselle tässä. Mutta tää olisi jo meikäläisen tämmönen esimerkki. Tuossa nyt tuli aika tommonen maksava virhe lopussa, mutta muuten ihan kivasti kyllä meni ainakin omasta mielestä tuo speedruni tuossa noin. Mutta tää olisi mun esimerkki, miten tulisin tämän kyseisen speedrunin, tämän kategorian, tämän any prosentti, miten se nyt suomeksi voisi mennäkään, niin tälleen itse vetäisin tätä. Ja yes, ei muuta kuin kiitos.